Lataasin kotona täytteen akuun. Näytti, että low battery oli tyhjä akku. No joo, aika lähelle sinä toit sen kameran. Tällä videolla avataan kesäkausi kuvausreissujen osalta Lapualla. Olikohan Katmetal Asfaltti JM-kisan nimi, jos ei ihan väärin muista. 235 kilpailijaa suunnilleen ajamassa ja siellähän on vissi ihan kesä perillä, ei ole lunta. Toisin kuin meillä, mutta ei meilläkään ollut enää kuin 82 senttiä lumen syvyys. Alakuviikosta oli vielä 111. Pasihan jäi matkasta pois, Pasi meni pilkkikisoihin. Enhän minä ihan yksinään kuitenkaan joutunut tänne kisapaikalle lähtemään. Jere sanoi 2 viikkoa sitten, että tämä vuosi on välivuosi ja irtaantuu kaikesta tiimi autourheilutoiminnasta tälle kauelle, niin vaan siellä herra istuu kameran takana. Eikä mitään puolusteluja, nää leikkaan pois. Eilen tän lähin reissuun. Nyt on siis kisa aamu. Kello on 7:17. Lähettiin 5 jälkeen. Lähempänä 5:30 lähettiin tien päälle. Ajeli eilen sen 200 kilometriä ja nyt te ajellaan sen loput 250 suunnilleen. Niin. Nyt tuli paikka ohittaa. Vaikea oli valita vaatetusta. Ei tiennyt, että lähtikö niinku kesäkamppeissa vai talvikamppeissa, niin otin sitten kaiken mukaan. Miksi tuolla on saavi keskellä peltoa? Ja onhan se vähän huumori hommi, kun Pasi on pilkkikisassa samana päivänä, kun minä olen kesäkisoissa kuvaamassa. Mutta saattiin kuitenkin pari pyöräätä poikkaa kisoihin, vaikka Pasi ei ole mukana. Kyllä se vaan on aina kulttuurisokki, kun tulee talven keskeltä kesäkisoon. Vai mit? Vaikka ei teilläkään paljon lunta. No pikkusen enempi mitä täällä. Niin. Aika paljonkin enempi. Käy vähän kahtelemassa varikkoa, mitä siellä näkyy. En tiedä, vaan näpit mulla jäättyy kyllä tässä. Pitäis olla hanskat käes. Ne mulle osuutit vlogikameran käes. Eikä sulla on hanskat. Ei oo. Vieläks teillä niitä viijattia on? Inkar-kamerakin löysi paikkansa. Saatetaan jotain kontsaa saada tälle vlogille, mutta katsotaan. En tiedä miten siinä oli käynyt, kun lataasin kotona täytteen akuun. Näytti, että low battery oli tyhjä akku jostain syystä. Mutta toivottavasti se nyt toimii se kamera. Jatketaan.
aika iso on tommosen norsun kakan takaluukku. Tullo on hyvää matskua. Eikö se ole pääasi, että paljon on kaikkea? No. Saatu. Tuosta minä väittäisin, että tuo on ihan uusi auto. Niin, vähän näyttää. Niin, mieluummin ihan sitä paljon kuvaa sitä materiaalia kuin että liian vähän. Tyhjästä on vaikea tehdä video. Niin. Pitäisikö se GoPro vaan olla päässä? Ja... Pitäis, sehän olisikin nyt sanot. Kato pois Tyle. Ai. Sää ääsi kun Mikan sitikka. Miltä vaikutti? Ihan jees. Kyllä. Täällä on kyläkisaksi yllättävän paljon aina hyviä autoja. Etuvetosiahan täällä olisi. Mä oon vähän sallaa haaveilu, että mä etuvetosen ostasin, mutta se pitäisi olla sitten sinne asfalttikunkkuun. Se olisi pitänyt ottaa kärryyn. Olisi pitänyt tehdä tutkinto. Mulla ei olisi tutkinto voimassa, mutta tutkinto olisi tehnyt ja kärry ottanut perään. Niin mikäpä siinä olisi joku lousku vejetty täältä tuonne korppe. Olisitko tuommoisen ostin? Olisi. Varmasti hyvä peli. Yleisessä P-vinnaalissa. Aika varmasti. Jep. Mitäs sitten? Makkaransyönti ja kisa alkaa tasaan tunnin päästä. Kerkee käydä vielä... No. Enpä sano mitä makkaransyönnin jälkeen tehdään, mutta... Kyllä tällä tarkenne. Sormet jäässä muuten on kuuma. No se vieläkin niin lämpenee. No kyllä pitäis lämmetä. Nyt on 4 lämmintä ja 14 pitäis olla päivä. Niin jo. Eiköhän mennä. Kyllä. Joo. Mennä. Näin lähti lähtölautaus ja siellä ruvetaan sitten paikkailemaan sekin reikiä. Lupaa sutina rupesi käymään heti. Juuri lähti. Sijoituksella B-finaali ja kolmossijoituksella sijoitus erään ja sijoi Oltari ja 6-8 Eero Kortes. Eli 4 autolla mennään ja 3:lle on jatkopaikka ja mitä siellä? Thank you.
ja tullaan maaliin sieltä Tomi Mäkynen Temeihin, Jarkko Koskimaan välieriin ja välierissä nähdään myöskin Janne Pievi. Eli päivän ensimmäinen A-finaali, lähtö 4-3 tupparit A-finaali. Alasaari Syväoja ja Pihlajamäki Tikkala Ankervisto ja Viita. Alasaari ottaa hyvän lähdön, mutta niin myöskin sinne Ankervisto ja Viita. Alasaari menee kärkeen, ei siinä ole kuilla saman sijaan. Onko Ankervisto? Thank you.
kunnossapitoon. Kilpailu jatkuu kello 12.45 ja silloin ajetaan leinen luokka. Päin. No niin. Miksi tämmöistä sanotaan, tämmöistä on? Hartava. Vata. Porukkaa kuhisee ympärillä. Täällä se oli se kaatunut auto. Mutta ei joku. Pikkusen katosta maalit lähtee. Sekin piti kuvata. Näytetäänhän tätä toista ei suoraan. Vähän huonosti. Ei näkynyt kuin kaksi pyöräätä poikkaa ikkunan kautta, kun kotiin sisälle kuvat. Jaha, käydäänkö me kiskalla ja sitten takaisin penkalla. Nyt kun ei enää tehdä tuota makkaratestejä vlogeilla, niin ei kuvata sitä mussutusta. Tässä ratkotaan Gunmetal Asfaltti JM yleisen luokan kuninkuus.
Sovinko maailmas, sovinko sydämes, saanko tilaisuuden toisen. Kiitos. Paikalla oli Rantanen ja...
Kiljunen, 5. Rasmus Kettu ja 6. Eemeli Hautamäki. 3. Kukkonen Hillilä, 3 ratakierrosta ja sitten tiedetään kuka on naisten luokan voittaja tänään. Alasaari saa parhaan lähdön, menee kärkeen 5 kakkoseksi. Hillilä on matkalla 3. mutta 3. kiertää 5 ja kakkoa 3. Hillilä 4. Saarimäki 5. paikalla 6. Kukkonen ja sitten siltä kovana seurataan mitä tekee numero 27. Marjo Saarimäki. Semmoset kisat, kesäkausi on nyt avattu ja mitähän tuosta kisasta nyt sanoisi. Aika paljon tuli lippuja. Minun mielestä tämä on nyt vaan minun mielipide, että tuo ei oikein jokkikselle sovi tuo rata. Jokkikseen kuitenkin kuuluu se, että autoja käy radan ulkopuolella ja välillä saattaa vähän osua ja muuta, niin se jos jokaisesta osumasta tullut lippuja ja jokaisesta radan ulkopuolella ajosta tullut lippua, niin siinä joutuu kuskit jo varomaan. Ihan muuten tosi hyvät kisat. Kameralle ei ole vielä sanottu sitä, kun ensimmäisellä taululla mentiin hakemaan makkarat, niin ei ollut sinnappia. Oli 10 purkkia sinnappia, tai ei ollut sinnappia, oli 10 sinnappipurkkia pöydällä, mutta ei yhdessäkään ollut sisällystä minkäännäköistä, niin siitä vähän miinusta. Muuten oli tosi hyvät kisat ja tunti ennen aikataulu mukaan. Loppumista loppu kisat ja keli oli hyvä, vähän jopa liian lämmin välillä kun lähin noilla toppakamppeilla, niin
Meinasin lämmin olla, mutta tuota, lämminhän ei luitariko. Oliko siinä kaikki? Kylläpä siinä taisi kaikki olla. Kiitoksia videon kahtojille ja kiitoksia InCar-autolle. Saatiin matskua käyttöön ja nyt me lähdetään tuon meidän huoltomiehen syntymäpäivien juhlimaan, niin lopetetaan tämä video tähän ja jatketaan ensi kerralla. Tänään eli sunnuntaina ei saanut kukaan kaloja, niin nehän piti sitten arpaa palkinnot. Minä olen sunnuntain nelonen. Katsotaan mitä sitten tuli. Tämä on joku rinkka. Ja tyhjä vielä. Se on lähettävä johon niin. Patikoihmaa. No en kyllä on menossa. Tänään ei saa kukaan kaloja ja eilettä kolme ihmistä sai kaloja ja mönkijän sai ukko 4 kalalla muistaakseni. Se oli semmonenkin.